Tervetuloa seuraamaan ympäristövaikuttamisen infotilaisuutta nuorille. Me olemme Riikka ja Brianna ja tulemme juontamaan teille tämän verkkotapahtuman. Tapahtuman tarkoituksena on kertoa erilaisista vaikuttamismahdollisuuksista, joita nuorille on tarjolla Helsingissä, sekä siitä, mistä nuoret, toimintaryhmät ja nuorisojärjestöt voivat hakea omille ideoilleen rahoitusta ja tukea. Tätä varten meillä on täällä vierailijoita, jotka kohta voivat itse kertoa itsestään lisää. Shortly the same in English. Hello and welcome. We are Rika and Brianna, and the purpose of this event is to give the young people information about different ways to influence, where young people, youth groups, and youth organizations can get help funding their own ideas as well. Tapahtuman idea lähti ympäristötoiminnan nuorisotyöyksikön ruutibudjettikyselystä, jonka mukaan helsinkiläisiä nuoria huolettavat muun muassa roskaaminen, ruokahävikki, ilmastonmuutos ja vesistöjen saastuminen. Ennen kuin aloitamme, Brianna haastattelee tähän kohtaan Jenniä 130 haasteista. Yes. Hello, Jenni, and welcome. So before we get started, we have a visitor from the 130 project. This is Jenni. It's such a pleasure to have you. So can you please tell me, what is the 130 project and how does it impact these types of things in Helsinki? Hey, nice to be here. So 130 project the idea originally came from the young people who are concerned about the litter in the environment. And then the project is organized by the city and some youth organizations. And the idea is to inspire people to go to the shoreline, to Baltic Sea in Helsinki, and then also collect some trash. Yes, I am familiar, and it is a wonderful project. Lots of fun. Yes, so it is easy to participate. Yes. In that. Sorry. No, it's fine. So what are some of the ways that the young people can participate? It's like I said, it's easy. We have a web page and we have a map where it's the whole 130 kilometers 130 shoreline. And then you can pick a piece of shoreline and go and collect the trash from there. And then you can put it on the web page onto the map that you have collected the trash from there, and then it becomes green. So you can see the whole map? Yeah, you can see the whole shoreline, and you can see where it's needed to go and clean, and where it's already cleaned, and you will see how it's going on. Okay. And if you can get the litter tongs from libraries, so you don't need any special equipment for yourself. It's easy to go, for example, here in Oodi, you can. That's very convenient. Yeah. I like that. Great. Well, thank you so much. Is there anything else that you would like to mention about the 130 project? Well, I mean, it's nice to go there with some friends. So grab a friend and go to the beach, go to the shoreline. Enjoy the shoreline, enjoy the Baltic Sea. It's beautiful there, and it's so many places. Like I said, 130 kilometers. So great. Yeah. Okay. Thank you so much for your answers. For more information, please feel free to visit the 130 web pages, and everything that you need, you can find there. Thank you. Thank you very much. Thank you. Seuraavaksi aloitamme paneelin ja meillä on täällä 3 vierasta. Ihan ensitöikseen voisitte esitellä itsenne lyhyesti. Aloitetaan vaikka Anniina susta. Hei, kiva olla paikalla. Mun nimi on Anniina Vallinsalo. Mä tuun ympäristötoiminnan nuorisotyöyksiköstä, mikä on yksi nuorisopalveluiden yksikkö. Ja me keskitytään nuorten ympäristö- ja seikkailukasvatukseen, mutta myös nuorten omaehtoisen aktivismin tukemiseen. Ja sen lisäksi niin mun toimenkuva on olla nuorten osallisuusohjaaja meidän yksikössä ja muun muassa olla tämmöisissä tapahtumissa mukana. Sitten Liisa. Moi, mukava olla myös täällä. Mä oon Liisa Remes ja mä oon töissä tuolla nuorisopalvelujen kumppanuusyksikössä. Mä teen töitä nuorten kansalaisyhteiskunnan eteen täällä kaupungilla. Ja mitä se kansalaisyhteiskunta tarkoittaa, niin
pääasiassa nuorisojärjestöjä ja sitten just tätä nuorten omaehtoista toimintaa, niin niiden parissa työskentelen. Terve vaan. Mä oon Ella Tanskanen, työskentelen kaupunginkanslian viestinnässä stadiluotsina. Ja meitä on siellä 7 stadiluotsia yhteensä. Meillä on kaikilla omat alueet ja mun alue on Pohjoinen Helsinki. Ja me ollaan tällaisia alueellisia osallisuusasiantuntijoita, yhteyshenkilöitä. Ja myöskin sitten iso osa meidän työstä liittyy tähän Helsingin osallistuvaan budjetointiin, oma stadiin ja sen kehittämiseen ja koordinointiin. Tervetuloa kaikille ja kiitos kun olette päässeet tänne meidän kanssamme. Tässä kohtaa on hyvä kertoa teille, että katsojat pääsevät osallistumaan keskusteluun milloin vain osoitteessa viestiseinä.fi/Helsinki ja esittämään omia kysymyksiä vaikuttamisesta ja ympäristöasioista tai mistä vaan, mitä tässä lähetyksen aikana tulee mieleen. Viestiseinä on auki 3:30 asti ja siellä meidän moderaattorit sitten lähetyksen jälkeen jatkavat keskustelua kanssanne. So welcome to our guests from me as well. And I want to remind our viewers that you can ask questions of our panelists. As Riikka said, you can go to helsinkikanava.fi to submit any questions that you have for our panelists. And it will be available this session will be available to be watched afterward, I believe on helsinkikanava.fi. And there will be subtitles in English and in Finnish. Seuraavaksi voitaisiin käydä läpi erilaisia tapoja vaikuttaa. Ella, kertoisitko hieman lisää omasta stadista ja kuka siihen voi osallistua? Joo, oma stadi on Helsingin osallistuvaa budjetointia, johon voi osallistua kaikki. Eli kaiken ikäiset helsinkiläiset. Ja kyse on siitä, että kaupunkilaiset saa ideoida ja päättää, mihin kaupunki käyttää rahaa. Ja tätä on tehty nyt kertaalleen aikaisemmin 2018-2019 vuosina. Ja silloin oli 4,4 miljoonaa euroa käytössä kaupunkilaisten ideoimiin hankkeisiin. Ja nyt on alkamassa toinen kierros ja rahaa on tuplasti enemmän, 8,8 miljoonaa euroa. Wow. Ja sitä voi käyttää kaikkeen, mitä kaupunki tekee. Nyt tässä myöhemmin tänä syksynä alkaa ideointivaihe, mikä tarkoittaa sitä, että kuka vaan voi käydä kirjoittamassa oman ideansa osoitteeseen omastadi.hel.fi. Ja sieltä sitten kaikki ideat käydään läpi ja niistä myöhemmin kehitetään yhdessä tämmöisissä työpajoissa konkreettisia ehdotuksia. Siellä voidaan yhdistellä esimerkiksi samantyyppisiä ideoita yhteen ehdotukseen ja katsotaan sitten myös, että ne on niinku toteuttamiskelpoisia. Ja ensi syksynä kaikki 12 vuotta täyttäneet helsinkiläiset saa äänestää ja kaupunki toteuttaa ne hankkeet, jotka saa eniten ääniä. Eli hyvin suora tapa viedä eteenpäin sellaisia asioita, jotka itselle on kaupungissa tärkeitä ja myöskin tuoda esiin sellaisia ihan uudenlaisiakin ideoita kaupungin kehittämiseen. Se kuulostaa ihan mahtavalta, kiitos. Sitten on vielä olemassa sponssitoimintaraha. Liisa, osaatko kertoa siitä meille lisää? Juu, osaan kyllä. Eli sponssi on tämmöinen nuorten ryhmien oma avustus, jota voi hakea sieltä kumppanuusyksiköstä, mistä mä oon töissä. Ja kenelle se on, niin 7-28-vuotiaille helsinkiläisille nuorten ryhmille. Ja mihin sitä voi saada, niin tosi monenlaisiin juttuihin, kunhan siinä jotenkin osallistetaan nuoria. Esimerkiksi sitä on saatu erilaisiin tapahtumiin, skeittikisoihin, taidenäyttelyyn, lyhytelokuviin. Sitten on myös just tällaisia kansalaisaktivismiin tai vaikuttamiseen liittyviä projekteja myös nuorilla ollut monenlaisia. Ja miten sitä haetaan käytännössä, niin Helsingin kaupungin sähköisestä asiointipalvelusta, nuorisopalvelut ja projektiavustushakemus. Mutta melkein, niin kun, jos tulee mieleen niin kun joku projekti ja idea, mitä haluaisi toteuttaa ja hakea siihen sponssia, niin melkein kannattaa meihin ottaa yhteyttä, vaikka jo ennenkin kun laittaa sen hakemuksen, niin me neuvotaan sit siinä, että se hakemus tulee heti kaikki oikeat tiedot siihen. Ja muutenkin me tavataan kaikki nämä nuorten ryhmät, mitkä hakee näitä avustuksia ja neuvotaan joka kohdassa, joten ihan matalalla kynnyksellä vaan meihin yhteyttä, niin me kyllä opastetaan sponssin osalta. Mistä teihin voi ottaa yhteyttä? Sähköpostilla ja puhelimella. Mulla on myös työ Facebook-profiili, mikä löytyy, jos laittaa Liisa Remes ja nuorisopalvelut muistaakseni, niin sinnekin voi laittaa viestiä, mutta parhaiten saa kiinni sähköpostilla ja puhelimella. Kiitos. Sitten Anniina, kerrotko vielä ruutibudjetista enemmän ja kenelle se on tarkoitettu? No mieluusti. Nuorten ruutibudjetti on osa
osa helsinkiläistä nuorten vaikuttamis- ja osallisuusmallia, ruutia, mihin kuuluu ruutibudjetin lisäksi hyvin paljon muutakin. Ja kohderyhmänä tässä on pääsääntöisesti 13-17-vuotiaat, mutta ruutibudjetin eri vaiheissa on hyvin eri-ikäisiäkin, yli 18-vuotiaitakin helposti ollut mukana vuosien saatossa. Ja ruutibudjetti on sit vähän tämmöinen pienemmän mittakaavan osallistava budjetointi. Meillä ei ole ihan käytössä 8,8 miljoonaa, mutta nuorisopalveluiden ruutibudjetissa on vuosittain 150 000 euroa jaossa suoraan nuorten omille ideoille, eli se on myös ihan valtava määrä rahaa. Ja sitä on saatu myöskin hyvin erilaisiin. Nuoret on saanut myöskin siis tapahtumiin, on ollut kampanjointia, on ollut paljon leiri- ja retkitoimintaa, mitä on rahoitettu tällä. On ollut erilaisia somekampanjoita, mitkä nuoret on päässyt suunnittelemaan, mihin sitä rahaa on saatu. Ja parhaiten nuorten ruutibudjettiin pääsee oikeastaan mukaan sillä, että Helsingissä on noin 60 nuorisotaloa, jotka kaikki kuuluu johonkin nuorisotyöyksikköön. Sä voit kävellä suoraan nuorisotalolle sisään ja pyytää siellä olevaa ohjaajaa kertomaan sulle enemmän nuorten ruutibudjetista ja siitä, että sulla on idea ja miten sä voisit lähteä viemään sun ideaa eteenpäin. Se on äärimmäisen hyvä tapa. Nuoriso-ohjaajat löytyy pääsääntöisesti myös aika hyvin Facebookista työprofiililla, mutta myöskin eri nuorisotyöyksikön ja nuorisotalot löytyy myöskin Instagramista. Meitäkin voi seurata Instagramista ympäristötila. Kiitoksia. Thank you so much, everyone, for your answers. I have a question for you. So I would like to ask each of you why you believe it is so important for the youth to be able to participate in decision-making and influencing in the city. Let's go ahead and start with Liisa. Okay, thank you. That's a very good question. I think the most important reason why this is important is that decisions affect young people as well as everybody else. And some decisions actually impact young people even more than maybe older people. For instance, some decisions regarding climate change. And a second thing is that young people of today are adults of tomorrow. So if you get good experiences of influencing and participating when you're young, you're more likely to continue on that path in the future. And that's important for democracy. Yes, go democracy. All right. And do we have anything to add? Perhaps Ella, do you have anything to add? Well, Lisa said a lot important things. I would say it's really important for development of the city that people of different age participate. It's the way to make the city more diverse, more interesting, and more livable for all of us. That's an excellent point. Anina, do you have anything to add? Or are we all pretty summed up? Well, this is pretty summed up, but obviously I wanna endorse Lisa and Ella's answers. Obviously, I think it's crucial to learn to influence at a young age. So then you are, like Lisa said, you are interested afterwards as well. And also, I think it's really important that when you feel that something's not right, instead of somebody else doing something about it, you can remember that you can actually do something about it yourself. Yes, great. Thank you so much. Your answers were all actually very interesting, and I'm very glad that we are having this conversation. We do have a second guest, so Riikka will be continuing our panel interview, and I will go ahead and rendezvous with our second guest. Thank you for your time. Thank you. Muistattehan siellä katsomossakin, että voitte osallistua keskusteluun minä hetkenä hyvänsä osoitteessa viestiseinä.fi/Helsinki selaimella tai puhelimella.
No niin, eli voisitteko sitten seuraavaksi kertoa jonkun konkreettisen esimerkin toiminnasta, jonka takana on olleet helsinkiläiset nuoret? Aloitetaan vaikka Ellasta. Kiitos. Joo. Niin kuin sanottu, niin tätä Omastadi osallistuvaa budjetointia on tehty kertaalleen jo aikaisemmin ja viime syksynä äänestettiin sitten 44 hanketta toteutukseen ja niistä aika monen takana on nuoret. Ja itse asiassa kävin niitä toteutuneita hankkeita tai toteutuvia hankkeita läpi ja aika monet niistä nuorten ideoimista hankkeista liittyy liikuntamahdollisuuksien parantamiseen ja siellä on esimerkiksi Pump Track-rataa Savelaan ja koriskenttää Hämeentien sillan alle ja tämän tyyppisiä hankkeita. Mutta siellä on paljon myös ympäristöön ja ilmastoon liittyviä asioita ja mä uskon, että niitä on myöskin nuoret paljon äänestänyt. Esimerkiksi pyöräilymahdollisuuksien parantamista Helsingissä, kasvipohjaisia juomia kouluihin, niittyjä ja lisää puita Helsinkiin ja tämän tyyppisiä tosi laidasta laitaan, mutta että nuoret on tosi aktiivisesti myös äänestänyt silloin tässä ensimmäisessä Omastadi-äänestyksessä, mikä on tosi hienoa. Kiitos. Sitten Ani, onko sulla omia esimerkkejä? No niitähän olisi vaikka kuinka paljon jakaa. Mä oon tässä pohtinut, että mitkä on ollut nyt viime vuosina just sellaisia, jotka on keskittynyt nimenomaan niin kuin ympäristöön ja liikuntaan ja luontoon. Päällimmäisenä tulee varmaan mieleen sellainen viime vuoden kesällä tehty hanke kuin Ecotrip-pyöräleiri. Siinä 8 nuorta sai idean, että mitä jos järjestettäisiin noin 14-20-vuotiaille leiri, että pyöräiltäisiin Turun saariston Pienirengastia. Wow. Ja he perusteli sitä niin kuin sillä liikunnalla ja niin kuin, että kaikilla ei ole mahdollista päästä harrastamaan ja ei ole välttämättä varaa lähteä tekemään tämmöistä projektia ja he haki sille rahoitusta ja he sai 10 000 euroa heidän omalle idealle, jolla kustannettiin käytännössä ilmainen leiri yli 20 nuorelle, mihin he itse lähti apuohjaajina mukaan. He suunnitteli reitit, he suunnitteli majoitukset. Totta kai meidän ympäristötoiminnan nuorisotyöyksikkö oli auttamassa heitä turva-asioissa ja viestinnässä, mutta he suunnitteli kaiken kampanjasta, sen ohjelman sisältöön, kaiken itse. Ja meillä oli vanhin osallistuja, oli tyyliin 24 ja nuorin 14. Ja he niin kuin vertaisohjasi ja tuki toisiansa siellä ihan uskomattomalla tavalla. Se oli tosi hieno reissu. Olin yksi 4 ohjaajasta, joka lähti sinne mukaan. Se oli ihan uskomatonta, vaikka vähän hiki tulikin. Ja muutamana muuna esimerkkinä voisi sanoa, että meidän Laajasalossa olevassa nuorten ympäristötilassa, niin siellä järjestetään tänäkin päivänä työllistävää nuorten ekokahvilatoimintaa ja alkuperäinen ekokahvila-idea on myöskin nuorilta lähtenyt ja saanut rahoitusta ruutibudjetin kautta sen koko toiminnan, työllistävän toiminnan lanseeraamiseen. Siinä on saanut suorittaa hygieniapassin ja siellä on opetettu, miten tehdään muun muassa hävikkiruuasta tehdään ruokaa ja tosiaan on ollut työllistävää kahvilatoimintaa kesäisin esimerkiksi tosi paljon. Eli näitä esimerkkejä on ympäri kaupunkia ihan hirvittävän paljon, mutta tässä on ehkä 2 semmoista, mistä on itse saanut eniten kuulla ja nähdä niiden toiminnasta. Kiitos. Meidän viestiseinälle ponnahti Viljalta tämmöinen tarkentava kysymys Ellalle, että missä se Omastadi-äänestys tapahtuu? Omastadi-äänestys tapahtuu siellä, missä tapahtuu myös muu osallistuminen liittyen Omastadiin, eli osoitteessa omastadi.hel.fi. Eli se on nettiäänestys ja tosiaan nyt seuraavan kerran sitten ensi syksynä. Et nyt alkaa tämä ideointi tänä syksynä. Ja sitä äänestystä järjestetään sitten myös kouluissa ja siihen saa apua, mutta se on mahdollista tehdä myös ihan kotoa käsin, käydä äänestämässä netissä. Kiitoksia. Ja heti perään Anille tarkentuva kysymys, että kuka päättää, kuinka paljon rahaa yhdelle projektille ruutibudjetissa annetaan? Nimimerkiltä Eevi.
No, se on äärimmäisen hyvä tarkentava kysymys. Nuoret päättää. Nuoret päättää näistä. Tämä nuorten ruutibudjetin vuosikello on sellainen, että syksyllä, yleisesti ottaen syksyllä tapahtuu työpajat. Ja sitten syksyllä tapahtuu myöskin on tämmöiset nuorten alueelliset neuvottelukunnat. Ne on yleensä, niistä tiedotetaan erikseen. Ne on yleisesti ottaen, toi nuorten ruutibudjetin alue on käsitelty niin kuin 3 isoon alueeseen, eli että esimerkiksi ympäristötoiminnan nuorisotyöyksikkö kuuluu idän alueeseen, niin idän alueella on oma neuvottelukuntansa ja meidän yksiköllä on erillinen neuvottelukuntansa. Ja varmaan nyt tänä syksynä tullaan suosimaan myös tosi paljon sitä, että pystytään järjestämään se neuvottelukunta jotenkin verkossa, kun ollaan kuitenkin elämme tässä koronavaiheessa, missä kannattaa vähän suosia näitä verkko-osallistumismahdollisuuksia. Mutta nuoret päättää siinä neuvottelukunnassa, siellä käydään läpi ne kaikki ehdotukset ja nuoret saa siihen apua tietenkin nuoriso-ohjaajilta ja muilta osallistujilta siellä, mutta siellä katsotaan, että mitkä projektit saa rahoitusta, kuinka paljon, kannattaisiko mahdollisesti joku idea, mikä siellä on, kannattaisiko se viedä paremmin mieluummin sinne omastadiin, vai onko se kenties joku sellainen kertaluontoinen juttu, mitä nuorten ryhmä kannattaakin esimerkiksi ottaa Liisaan yhteys ja lähteäkin sitten hakemaan rahoitusta sillä sponssista, mutta alleviivaan sitä, että nuoret on ne, jotka päättää. Kiitos. Liisalta vielä sponssiraha, konkreettisia esimerkkejä. Joo, mitkä liittyisivät vielä ympäristöön, niin esimerkiksi on ollut lyhyt elokuva, joka käsitteli ilmastoahdistusta, mutta tämmöinen, mikä on nyt projekti just päällänsä, on tosi mielenkiintoinen tämmöinen Harkiten henkariin -ryhmä, jolla on tämmöinen Harkiten henkariin -haaste meneillään. Ja heidän toiminta keskittyy siihen, että he herättelee nuoria ja muitakin ihmisiä vaatteiden kuluttamisen ympäristövaikutuksiin ja siihen, että voisi laittaa harkinnalla henkariin niitä uusia vaatteita. Ja he on myös tekemässä tämän somekampanjoinnin lisäksi myös jonkinlaista digitaalista alustaa. Ja sitten esimerkiksi heillä on UFFin kanssa ollut tämmöinen yhteistyöjuttu, että myös UFFin nettisivuilla on heidän video liittyen tähän Harkiten henkarin -haasteeseen. Ja he on saanut nimenomaan sponssia tähän viime keväänä tähän hankkeeseen. Kiitos. Kuulostaa ihan tosi mielenkiintoisilta. Kylläpä ne meillä nyt käy linjat kuumana. Sieltä tuli vielä, että voiko työpajoihin osallistua nimimerkiltä A. En ole ihan varma, tarkoitetaanko tässä nyt ruutityöpajoja, mutta lähdetään sillä olettamuksella ja Anilla on varmasti tähän vastaus. Joo, eli työpajoihin todellakin voi, saa ja kannattaa osallistua. Ja meilläkin on ympäristötoiminnan nuorisotyöyksikössä, että nyt jos sulla on se sun oma idea muhi valmiina, mutta mietit, että miten saisit sille apua, niin me järjestetään jatkotyöpaja tämän Odin-tilaisuuden jälkeen ensi viikon keskiviikkona 16. päivä. Ja se on 4–6 illalla ja se on verkkoalustalla, eli ihan sieltä kotoa voi osallistua sille. Ja nyt suosittelen taas, että laittaa seurantaan sen ympäristötilan instan, koska siellä tulee olemaan linkki tähän jatkotyöpajaan. Ja siihen voi osallistua yksin, kaverin kanssa, porukalla tai mennä vaikka lähimmälle nuorisotalolle ja ehdottaa siellä nuoriso-ohjaajalle, että hei, että voitaisiko lähteä tuohon pajaan yhdessä mukaan, että autatko vähän alkuun? Kiitos. No entäpä millä muulla tavoin voi nuoret Helsingissä vaikuttaa? Otetaanko kaikilta yksi esimerkki, vaikka Liisalle ensin? No, erilaiset järjestöt on niin kuin yksi tosi hyvä vaikutuskanava. Ja jos ajattelee ympäristöasioita, niin ihan tuolta nuorisojärjestökentältäkin löytyy vaikka Luontoliitto. Ja sitten esimerkiksi tämmöinen Changemaker, joka keskittyy ilmastoasioihin. Mutta sitten ihan mihin vaan ympäristöjärjestöihin, niin voi myös mennä toimintaan mukaan nuoret. Että aika harvassa on toimintaan mukaan menemisellä jotain tiukkoja ikärajoja. Että sitten vaan etsimään sitä järjestöä, mikä tuntuu mielenkiintoiselta. Että vaikka, jollekin voi vaikka eläinoikeusjärjestöt olla se mielenkiintoinen juttu. Ja sitten mainitsin myös tässä, että myös puolueiden nuorisojärjestöt on semmoinen, missä voi oikeasti vaikuttaa sit niiden
myös näihin ympäristöasioihin ja moniin puolueiden nuorisojärjestöihin myös voi liittyä jo esimerkiksi 15-vuotiaana jäseneksikin. Ja sitten monilla järjestöillä on sellaisia uusien iltoja tai tutustumisiltoja tai sen tyyppisiä, että ne on sellaisia matalan kynnyksen paikkoja mennä vähän niin kuin katselemaan, että voisiko tämä olla mun järjestö ja kysymään kysymyksiä, tapaamaan ihmisiä. Kiitos. Entäs sitten Ella? No kanavia on monia. Nyt mainitsen ennen kuin unohdan niin täysi-ikäisille nuorille, että ensi keväänä on kuntavaalit. Ne kannattaa pitää mielessä tietysti isona vaikuttamisen väylänä näin kaupungissa. Ja ylipäätään ehkä meistä Stadiluotseista mainitsisin sen, että jos mietityttää se, että miten omaa asiaa voisi edistää ja mitä kaikkia vaikuttamisen kanavia kaupungissa on, niin meihin voi myös olla yhteydessä. Unohdin tuossa aikaisemmin mainita, niin meidät löytää myös Facebookista tai Instagramista ja myöskin sitten löytyy muut yhteystiedot netistä, niin kyllä autamme. Sitten Ani, millä muilla tavoin voi nuoret Helsingissä vaikuttaa vielä näiden lisäksi? No sehän on ihanaa, että on näin monta, että mullekin jäi muutama mistä vielä mainita. Yhtenä, no tietenkin on tämä nuorten ruutibudjetti, ihan tämmöinen niin kuin konkreettinen tapa vaikuttaa omalla idealla ja lähteä tekemään sitä. Mutta sitten kannattaa muistaa, että meillä on Helsingissä nuorisoneuvosto. Ja nuorisoneuvoston kausi on 2-vuotinen, eli nyt me seuraavan kerran Helsingin nuorisoneuvoston vaalit tulee vuonna 2021, eli ensi vuonna. Mutta Helsingin nuorisoneuvostoa pystyy seuraamaan somessa. Heillä on oma Instagram-tili ja siinä on, jos en nyt ihan väärin muista, niin siinä on 30 nuorta ympäri Helsinkiä. Sitä kasvatettiin meinaan siis viime vuonna sitä määrää, mitä nuorisoneuvostoon pääsee, niin mun mielestä se on kasvatettu nyt siihen 30 nuoreen ja he on siis 13-17-vuotiaita helsinkiläisiä. Se on ainoa kriteeri. Eli toisin sanoen, jos kiinnostaa lähteä vaikuttamaan nuorisoneuvostoon, tapaamaan päättäjiä, ylipäänsä nuorisoneuvosto on hyvä tapa päästä vaikuttaa istumaan saman pöydän ääreen samanhenkisten ihmisten kanssa, jakamaan ajatuksia. Ja nuorisoneuvostoa luotsaa 2 nuoriso-ohjaajaa, eli yksin siellä ei tarvitse olla. Mutta mitään ei myöskään, mun mielestä on ihanaa, että mitään ei myöskään tarvitse tietää, pitää olla vaan kiinnostunut. Ja ensi vuonna tulee taas uudet vaalit ja sitten 2 vuotta on taas 2-vuotinen se uusi kausi. Nuorisoneuvostolla on tosi kiva nuorten tekemä esittelyvideo, mikä kannattaa myöskin katsoa YouTubesta. Ja sitten on tuon Helsingin nuorisoneuvoston lisäksi, niin sitten on esimerkiksi aloitekanava. Nuorilla on oma aloitekanava ja kannattaa varmaan laittaa, no kotisivuilla on tietenkin, no ruutibudjetin kotisivuja päivitetään, mutta ruutibudjetti kyllä löytää, kun laittaa Googleen ruutibudjetti, ihan varmasti löytyy suoraan tietoa, että mistä voi laittaa aloitekanavaan. Koulussa kannattaa myös kysyä oppilaskunnan hallituksessa esimerkiksi, että se on yksi hyvä tapa vaikuttaa, mutta koulussa voi kysyä myös, että hei, että opettajalta tästä aloitekanavasta, koska he on aika paljon koulussa tekee tämän aloitekanavan kautta kanssa, että oppilaskunnan hallitus laittaa aloitekanavalle yhdessä aloitteen, niin se on myös yksi hyvä tapa päästä alkuun muun muassa. Ja sitten on tietenkin se, että sä kävelet sinne sun lähimmälle nuorisotalolle, vedät hihasta ja sanot, että jeesaa mua. Aina löytyy apua jostain. Meidän viestiseinälle on tullut HJKS-nimimerkiltä Liisalle tarkentava kysymys, että mistä sitä sponssia voi hakea? Joo, tosiaan sieltä kaupungin sähköisestä asiointipalvelusta. Ja jos haet sponssia niin kuin nuorten toimintaryhmänä, niin sitten sinne mennään esimerkiksi henkilökohtaisilla pankkitunnuksilla tai tämmöisillä henkilökohtaisilla tunnuksilla kirjaudutaan sinne sisään ja sitten sieltä etsitään nuorisopalvelut ja projektiavustushakemus, niin sillä löytyy. Kiitoksia. Lopuksi haluaisin kysyä vielä teiltä, että mitä jos nyt meillä on kotikatsomossa joku nuori innostunut ja hänellä on joku ympäristöön liittyvä idea mielessä, niin millä tavalla hän voi lähteä edistämään asiaansa, jos vaikka Ella aloittaa ja sitten Liisa jatkaa siitä?
No nyt tietenkin ajankohtaista kannattaa laittaa oma stadin ideaa, jos se tuntuu sen tyyppiseltä se asia, että voisi kaupunki sitä edistää. Niin nyt silmät ja korvat auki, lokakuussa aukeaa ideointimahdollisuus ja ehkä se, että siihen oma stadiin voi myös, tai sitä kautta voi edistää niitä itselle tärkeitä asioita monella tavalla. Yksi on se tietenkin, että vie sen oman idean sinne tai jollakin porukalla vie idean ja lähtee edistämään sitä, mutta on myös muita tapoja. Et voi myös katsoa, että minkälaisia ideoita muut on sinne laittanut. Voi lähteä kampanjoimaan jotain hyvää ehdotusta ja totta kai sitten vuoden päästä äänestää. Kiitos. Joo, no mä painostan tässä sponssia, joka siis haku on ihan ympäri vuoden, että siinä ei ole mitään tiettyjä hakuaikoja. Ja sitten ehkä se, että mitä se vähän eroaa näistä muista, niin mä voisin vielä sitä pikkasen tässä yhteydessä tarkentaa. Että se, että tavallaan, että jos teillä on semmoinen oma ryhmä ja te itse ideoitte nuoret keskenään, ne itse päätätte, mitä te haluatte tehdä, itse toteutatte sen toiminnan, että se ei ole osa niin kuin minkään vaikka järjestön just toimintaa selkeästi tai muuta, että se on ihan teidän oma juttu, niin sitten sponssi on just se oikea kanava teille, jos niin kuin niikseen tulee. Toki sitten nuorisopalveluilla on myös kaikkea tiloja ja välineitä ja tällaista tukea myös nuorten ryhmillä ihan maksutta, että se kannattaa myös aina muistaa. Kiitos. Sitten Anilta vielä sama kysymys. Kahvinkin tästä oman. Joo, itse asiassa mä jatkan ensin hieman tuosta Liisan ajatuksesta, että tosiaan tiloja ja välineitä saa. Että ympäristötoiminnan nuorisotyöyksikköhän on siitä kiinnostava yksikkö, että vaikka noita ympäristöehdotuksia tulee ruutibudjetissakin ympäri Helsinkiä, ja tänä vuonna ruutibudjetin kyselyissä nimenomaan kysyttiin nuorten kiinnostusta ympäristöasioihin, niin ihan varmasti joka talolta saa apua, mutta me kirjaimellisesti tehdään päivittäin sen ympäristö- ja seikkailukasvatuksen ja nuorten omaehtoisen aktivismin parissa töitä. Ja meidän toimipaikat, niin kuin Laajasalon nuorten ympäristötilaa lukuun ottamatta, mihin kaikki voi tulla arkisin ihan aukioloaikoina tutustumaan, niin on kurssi- ja leirikeskuksia. Ja tosiaan nuorten ryhmät voivat siellä on monia nuorisojärjestöjä, jotka käyttää aktiivisesti meidän tiloja, mutta periaatteessa sä voit myöskin ihan tämmöisellä toimintaryhmällä varata käyttövuoroja meiltä, ja sitten meillä on Östersundomin leirikeskuksessa retkivälinen lainaamo vempaimisto, että vink vink, että sitä omaa rinkkaa ei välttämättä kannata ostaa, sen voi tulla lainaamaan meiltä. Ja ajankohtaista tietenkin ruutibudjetin rintamalla tällä hetkellä niitä työpajoja on meneillään muissakin nuorisotyöyksiköissä. Meidän työpaja on tosiaan muistutuksena vielä kaikille, että se oli keskiviikkona 16.9. kello 16-18. Tervetuloa tosi lämpimästi linjoille. Olit sitten 13, 18 tai 25. Kyllä me ohjataan sut ihan alkuun. Ehkä sen voisi sanoa, että nuorten ruutibudjetissa, kun on jaossa se 150 000 euroa, niin lähtökohtaisesti mun nuorisotyökokemuksella mä voisin sanoa, että parhaiten saa ehkä ruutibudjetista omalle idealle sen 5-10 000 euroa. Sitten jos alkaa olemaan vaikka semmoinen 35 000 euron idea, niin sitten kannattaa olla tänne omastadiin suoraan viedä se idea. Ja sitten jos on vaikka semmoinen 2 tonnin idea, niin sit sponssi on aika ainutlaatuinen vaihtoehto, että suosittelen lämpimästi ihan kaikkia näitä. Kiitos. Kiitos. Sitten uskoisin, että meillä on vielä sen verran lähetysaikaa, että kerkeän kysymään teiltä lyhyesti, että miten te rohkaisit sitten nuoria lähtemään mukaan vaikuttamaan, jos aloitetaan vaikka Ellasta? Joo, no ehkä haluaisin muistuttaa, että vaikuttaminen ja vaikka nyt nämä kaupungin vaikuttamiskanavat on tarkoitettu ihan kaikille. Ei tarvitse ajatella, että olisi jotain tiettyä tai tarvitsisi olla tietynlainen tai tarvitsisi olla tiettyjä tietoja tai jotakin kokemusta, vaan että jos on ajatuksia siitä, että haluaa edistää jotakin asiaa, niin rohkeasti mukaan vaan. Ja niin kuin tässä on käynyt ilmi, niin aina saa myös apuja ja lisää tietoa sitten, jos sitä tarvitsee, että ei, pidetään kynnys matalana.
Kiitos. Onko lisättävää? No, mä voisin lisätä vaan sen myös tähän, että myös jos kumppanuusyksikköön ottaa yhteyttä ja sitten keskustellaan, että mikä se teidän oma juttu on ja huomataan, että ehkä joku toinen vaikuttamiskanava olisikin parempi ja sopivampi siihen kuin sponssi, niin sitten me myös neuvotaan. Että meihin voi myös ihan matalalla kynnyksellä olla yhteydessä ja samalla tavalla neuvotaan vaikka ruutibudjetin pariin tai nuorisotalolle tai Omastadiin tai nuorten aloitejärjestelmään tai ihan mihin vaan. Että ehkä rohkaisisin myös niin kuin ottamaan yhteyttä johonkin meistä, niin me neuvotaan sitten eteenpäin, jos on vähän epätietoinen siitä, että mikä se oikea kanava olisi. Kiitos. Jäikö Anille vielä oma sana sanottavaksi? No mä komppaan että matalalla kynnyksellä yhteyttä, että jos on tosi hankalaa lähteä vaikka omalle lähimmälle nuorisotalolle kysyy apua, niin tosiaan sähköisesti saa aika kivasti sähköpostilla yhteyttä, mutta sitten on tosiaan hyvä muistaa ne somekanavat ja nuoriso-ohjaajilla on työpuhelimet. Me vastataan vaikka WhatsApp-viesteihin, eli matalalla kynnyksellä yhteyttä vaan meihin. Kiitos teille kaikille panelisteille osallistumisesta ja mainioista vastauksistamme. Me siirrytään nyt seuraavaan haastatteluun. All right, so we're almost at the end of our broadcast, but don't tune out just yet because we do have another guest. We have here with us Emma Sairanen, yes, and she is going to be talking to us today about being a climate change delegate and what exactly that means. Hi, welcome. Thank you for inviting me here. Yeah, so as you said, I'm Emma. I'm the youth climate delegate for Finland for a year now. And I'm really happy to be here. So what is a youth climate delegate? Basically, the youth delegacy program is around many countries in the UN. And in Finland, every year we choose youth delegates for the UN, so who talk about international issues. And then we have the climate delegates who talk about issues related to climate change. And I was chosen to be the climate delegate for a year now. And basically my job is to represent the youth voice in discussions, both nationally here in Finland, but also internationally. That is amazing. That's so great. So I wanted to ask you, what made you interested in being a climate delegate specifically? Climate change and ecological crisis in general, I feel, are the most pressing issues of our time. And how we solve these problems will, in a very significant way, determine the future of humankind. And I have been really afraid of how the world is working and where we are going towards. So I have really wanted not to just sit by and watch where the future is going, but I want to be part of the movement and the people who are actually changing the world and making a future that we think is better for all of us. And yeah, that's why I applied to be the climate delegate. Yes, speaking of being involved and making a difference, one of the most important questions that I have to ask you is, how can young people here in Finland start to be involved with climate change? For me, I think the easiest first step would be to maybe get involved in climate issues through your family and friends. So start talking about the issues with the people who are close to you. Maybe at home, if you don't recycle, maybe you can ask your parents, could we start recycling? Or I got interested in veganism because it is the best diet if we think about climate change. So I decided to organize a Vegan January challenge for my friends, and we tried veganism together. So it was a positive way to do something together and actually try behavioral change. Then if that's something you've already done and it doesn't feel like that's enough, then I would recommend to contact policymakers or decision makers.
it can be done with really low key. So, for example, on social media channels, contact a politician and tell them what you think they should do about these issues, or ask them tricky questions. You can also contact policymakers through email or by calling them, asking for an audience. And well, I hosted a campaign where we send letters to the parliament on climate change, and we got really positive feedback on that. That letters are really personal ways of contacting the politicians. So if that is a channel you would like to use, that is something I would really recommend as well. And then if that's something you feel is not enough, then I would really recommend to join an organization or a group, or build a group yourself, because we can better elevate our voice when there are many people standing behind a certain issue. And when we stand together and do together, that's when the change happens. That's great. So basically, wherever you are in your climate change journey, there's a place for you, whether it's starting at home, reaching out on social media, joining organizations, and also reaching out to various politicians. I think that's really, really helpful. Sometimes I think that people can be a bit overwhelmed and a bit nervous. You know, there's a lot of buzz. And I think that this program, for example, is a really great way to get someone started in an issue that's so important. So thank you so much for your answers. And thank you for your time visiting us here. It's been really great to have you. Thank you. Thank you. Kiitos vielä kaikille osallistujille ja toivottavasti teillä katsojilla oli yhtä mielenkiintoista kuin meillä oli täällä studiolla. Nyt lähetyksen lopussa on hyvä vielä kerrata muutamat asiat. Eli lähetys tulee olemaan Helsinki-kanavalla myöhemmin katsottavaksi ja siihen lisätään tekstitys sekä suomeksi että englanniksi. Viestiseinälle voitte laittaa kysymyksiä ja kommentteja vielä 3:30 asti. Moderaattorit vastailee tästä eteenpäin ja sen jälkeen keskustelu voi jatkua sosiaalisen median kanavilla. Lisäksi ensi viikolla ympäristötoiminnan nuorisotyöyksikkö järjestää 16.9. kello 4-6 jatkotyöpajan verkossa, johon voi liittyä yksin tai kaverin tai porukan tai miksei koulunkin kanssa. Tarkoituksena on auttaa osallistujia eteenpäin omien toimenpide-ehdotuksienne kanssa. Yes, so thank you so much for joining us today for our broadcast, and thank you to our guests. The moderators will be available to answer any questions that are sent in until 3:30 today. And after this, the conversation will continue on the Ympäristötila social media account. If you already have a great idea but you need help, and you're not sure how to get it started, you can join the virtual workshop that Riikka has mentioned next Wednesday on the 16th of September from 4 p.m. to 6 p.m. Other than that, if you have any questions or anything, feel free to send them in. And don't forget to follow us on social media. All social media accounts will be available at the end of the video. Thank you. Kiitos ja näkemiin.